vähitellen sen verran, että voitaisiin aloittaa minun puolestani. Sieltä pakenee vielä jotkut viimeiset lapsukaiset. Ja ilmeisesti ohjelmavänkärikin lähti pois. Selvä. Ensiksi hyvää päivää. Minä olen Mae Korvensivu. Minä olen tämän Clownfish Twister-sarjakuvan piirtäjä. Onko täällä ihmisiä, joille sarja on jo tuttu ennalta? Joo, melkein kaikki. Tavalla tai toisella. Eli tämä on siis suomalaistekoinen, suomalaiskustannettu mangasarja. Ja mä oon tätä työstänyt nyt tässä reilut pari vuotta. Ja sitä on julkaistu nyt. Se tuli ensi kertaa silleen kunnolla julki tuossa viime vuoden Dragonissa. Se julkaistiin jo aikaisemmin, mutta jossain Suomen kirjamessuilla ei kauhean paljon sellaisia ihmisiäkään, jotka tämmöistä sarjakuvaa kuluttaa. Mutta ihan yleisesti, eli Clownfish Twister on siis sarjakuvan nimi. Tunnettu siitä, että siinä on tosi isoja pyllyjä hahmoilla. Sarjakuvan nimi on monesti ihmiselle tämmöinen mysteerin aihe, että minkä takia, miten nämä klovnikalat liittyy näihin pyllyihin. Niin tosissaankin klovnikaloilla on tässä parvessa tämmöinen erikoinen biologinen ilmiö, että silloin kun parvesta kuolee naaras, niin sitten sen parven voimakkain uros vaihtaa sukupuolensa naaraaksi. Ja tämähän on siis genderbenderin manga, eli käsittelee ja leikittelee sukupuolen konseptilla usealla eri tasolla. Ja tosissaankin yleistä infoa, tämä on Suomen valitettavasti ensimmäinen tämmöinen täyspitkä suomalaisille kustantamolle onnistuneesti pitchattu mangasarja. Monet on varmasti kuullut aikaisemmin suomalaisesta mangasta, niin kuin esimerkiksi, onko ihmisille tuttu Vartijat-sarjakuva? Joo, kaikki on vähän silleen myöntelee, kyllä mä oon siitä kuullut. Vartijat-sarjakuvan käsikirjoittajahan tosiaankin on Sangatsu-mangan päätoimittajan veli, eli sitähän ei luultavasti ainakaan ihan tälleen standardin näkökulmasta pitchattu ole, jos ei sitä lasketa pitchaamiseksi, just jossain saunassa ollaan silleen, hei veli, hyvä, mitä se jos? Sitten se on silleen, no joo, miksei. Ja sitten tästä syntyi tämä Vartijat-sarjakuva. Sitten on ollut tämä Vesi oli mustaa, joka on siis Kalevalaan kevyesti pohjautuva adaptaatio, joka on siis yksi kirja, eli se ei ole sarja. Hyvää päivää. Ja sitten viimeiseksi tuli tämä Oblivion High. Onko ihmiset kuullut Oblivion Highsta mitään koskaan? Nostaa vähän kättään, sille kuulostaa nimitutulta. Joo. Oblivion High on alun perin ruotsalainen sarjakuva, joka sitten myöhemmin Otava käänti sen suomeksi. Eli sitäkään ei suoranaisesti pitchattu ole. Ja tosissaankin, niin kuin sanoin, se on genderbender-romanssi, eli teille, jotka ette ole tähän genreen tutustunut ihan hirvittävän paljon, niin esimerkiksi Ranma Puolikas, Rumiko Takahashin sarjakuva, joka täällä Suomessa oli silloin, kun oli tämä isoin manga-kupla, niin aika iso hitti jopa, sanoisin. Suomessa ei kauhean montaa mangasarjaa ole, jotka on selvinnyt siitä ensimmäisestä pokkarista sinne jonnekin 40 pokkarin lukemille. Et nykyään julkaistaan paljon enemmän tämmöisiä lyhkäisiä 4 kirjan mittaisia suurin piirtein sarjoja. Että tämmöistä vanhaa klassista shonen-hömppää ei enää niin kauhean paljon täällä tykätä tehdä. Tietenkin siinä on aina isot riskinsä, koska sarja on pitkä ja siinä on isot hinnat kanssa. Ja tosissaankin mun henkilökohtainen taiteilijaura alkoi joskus 7-luokalla, kun äiti toi kirjastosta siskon kanssa Ranma-puolikkaan pokkarin kotiin. Ja mä olin silleen, että no, tää on nyt sitä mangea. Ja sitten mä avasin sen pokkarin ja mä olin silleen, että täällähän on pyllyjä. Ja sitten seuraavalla sivulla, täällähän on tissejä. Ja mä olin silleen, miten sarjakuvassa voi puhua tällaisista asioista? Miten siellä saa olla tämmöisiä ihanuuksia? Ja mä innostuin siitä ihan hirveästi. Ja sitten tietenkin henkilökohtaisena kiinnostuksena oli vielä tämä konsepti. Juonenahan tässä sarjakuvassa on siis se, että on poika, joka on tipahtanut tämmöiseen kirottuun lähteeseen. Ja tämä kirous, mikä tästä lähteestä tulee, että aina kun hänen päälle kaataa tietyn lämpötilaista vettä, niin hän vaihtaa sukupuolta. Niin tämä tietenkin iski minuun henkilökohtaisesti hyvin kovaa, koska mä olen transsukupuolinen ihminen. Niin se, että oli sarjakuva, jossa oli sekä tissejä että pyllyjä, että semmoisia aiheita, jotka mua kiinnostaa. Mä olin silleen, niin kuin, elämä on täydellistä. Ja tosissaankin
Sen jälkeen mä piirtelin sitten paljon ranmavaikutteista tavaraa alkujaan. Nopeasti aloin joskus 8-luokkalaisena suurin piirtein keksimään jo omia hahmoja. Niillä oli kaikilla isot tissit tietenkin, koska kaikkihan tietää, että miten hyvä hahmo suunnitellaan, niin lisäät siihen vaan tissit. Täydellinen. Mä työskentelin paljon enemmän tämmöisessä niin kuin kuvitusnäkökulmassa. Mä halusin vaan piirtää kivoja kuveja. Ja sarjakuvapuoli oli vähän silleen niin kuin semmoinen, että mä en sitä kauheasti edes jaksanut yrittää sen takia, koska sarjakuvan tekeminen on oikeasti ihan härski rankkaa. Se on, monet ihmiset, Suomessakin on ihan sikapaljon tosi lahjakkaita piirtäjiä, jotka osaa piirtää tosi hienoja, vaikka mangatyylisiä yksittäiskuvia, mutta hirmu harvat on valmiita lähtemään tekemään useiden satojen sivujen mittaisia sarjoja sen takia, koska se työn määrä, mikä siinä taustalla on ihan omaa luokkaansa. Mä pitkän aikaa sitten lukion jälkeen, jos skipataan ajassa vähän eteenpäin, niin lähdin opiskelemaan taidetta vähän aktiivisemmin. Ja päädyin loppujen lopuksi, en tiedä oliko se hyvä vai huono asia, mutta Muurlan opistoon, joka on Suomen yksi harvoista sarjakuvaopistoista, jossa mä opiskelin 2 vuotta. Ja siinä missä opetuksen taso oli hävyttömän huono, niin se ryhmä, mikä meille sattui sinne luokalle, oli hävyttömän hyvä. Hyvin paljon hirmulahjakkaita ihmisiä, hirmun motivoituneita ihmisiä, joiden kanssa me työskenneltiin sitten yhdessä ja sodittiin opettajia vastaan epätoivon vimmalla. Ja tappelu oli kova, mutta tällaiset yleiset niin kuin opit perspektiivistä, anatomiasta ja kaikesta semmoisesta ei tullut opetuksesta, vaan ne tuli niistä niin kuin kumppaneista, luokkakumppaneista siellä. Toista vuotta, kun olin opiskelemassa siellä, niin mä olin silleen, että no, mä oon nyt sarjakuvaopistossa. Pitäisiköhän mä yrittää tehdä sarjakuvaa? Ja mä olin silleen, että no, kun mä tykkään hirveästi Genderbenderin-sarjakuvista, niin kuin varmasti on tullut jo selväksi, mutta animessa sitä on tosi vähän. Ja mä olin semmoinen laiska lössykkä, että mä en jaksanut kuvan katsoa animea. Sen takia, koska mun ei tarvitse silloin kääntää sivuja, koska tämä on perustaminen nörtti elämäntyyli, niin se on aika vaativaa jo ruveta nostamaan niitä paperisivuja. Niin mä sitten päätin yhtenä päivänä, että no mitä jos mä rupean lukemaan mangaa. Sitten mä löysin, että siellä on tagi Genderbender. Mä olin silleen, ja mä löysin tämmöisen sarjakuvan kuin Boku Girl, Sugito Akiran piirtämä sarja. Härski kuin mikä, siis aivan niin kuin rivo, suoraan sanottuna, niin kuin varmasti tästä kuvasta jo näkyy. Ja se oli mun ensimmäinen tutustuminen tähän Genderbenderin subgenreen, jossa on ideana, että tämä hahmo muuttaa sukupuoltaan niiltä näkymin pysyvästi. Eli on tämmöinen, Genderbenderin sisällä on monta eri alagenreä, on tämmöiset, jossa vaihdetaan sukupuolta ihan jatkuvasti, ja se on osa sitä komiikkaa, yleensä ne on komediasarjoja. Sitten on tämmöisiä, jossa vaihdetaan kehoa toisten kanssa. Sitten on tämmöisiä justiin niin kuin tämä Boku Girl, jossa hahmo muuttuu näiltä näkymin pysyvästi, ja yrittää tavalla tai toisella palata siihen alkuperäiseen sukupuoleensa, mutta monissa tapauksissa ne kokee, että elämä waifuna onkin ihanaa, ja sitten ne ryhtyykin elämään waifuina. Ja se on ehkä pienimpiä näistä genreistä. Ja sitten viimeisenä tietenkin osa-alueena on tämä, missä on esimerkiksi ristiin pukeutuvia hahmoja, tämä crossdressimisgenre, joka luokitellaan kanssa genderbenderiin ihan samalla tavoin. Mutta tosissaankin löysin Sugito Akiran mangan Boku Girl, ja se inspasi. Ja niin kuin varmasti melkein kaikilla mangaa piirtävillä, mullakin on semmoinen eeppinen edgelord-juoni, jossa kaikki maailman filosofiset ajatukset käsitellään, ja se on täydellinen, ja siellä on kaikki taistelukohtaukset ja kaikki muut semmoiset hienoudet. Sitten mä olin piirtämässä sitä, ja mä tajusin, että ei saa paskun on vaikeaa piirtää action-mangaa. Se on varmaan yksi vaikeimmista genreistä, mitä voi piirtää, koska action-kohtausten piirtäminen on rankkaa kuin mikä. Ja sitten minä nielin ylpeyteni siinä vaiheessa ja ajattelin, että no mikä olisi sellainen helppo genre, mitä mä voisin lähestyä ja opiskella vähän niin kuin sitä piirtämistä siinä samaan aikaan. Genre oli romanttinen komedia, koska romanttiset komediat, siinä ei tarvitse olla kuin tissejä, niin kaikki on heti silleen, yes! Niin sen nämä tämmöiset vaatimukset yleensä otettuna ei ole ihan hirvittävän korkeat. Ja myöskin tämmöiset tekniset vaatimukset. Sun ei tarvitse olla mikään maailman paras piirtäjä, että sä voit tehdä romanttisesta komediasta mielenkiintoisen. Ja tosissaankin minä sitten aloitin
kirjoittamaan käsikirjoitusta yhtenä päivänä taikaiskusta. Mä kirjoitin 64 sivua käsikirjoitusta 2 päivässä, eli oli vähän niin sanotusti flow-tila päällä. Mä kirjoitan käsikirjoitusta tällä prosessikirjoitusmetodilla, eli mä kirjoitan ensiksi koko käsikirjoituksen alusta loppuun valmiiksi, sen jälkeen mä luen sen uudestaan ja korjaan sieltä kaikki asiat, mistä mä en tykkää, ja sitten mä luen sen uudestaan ja korjaan sieltä kaikki asiat, mistä mä en tykkää, sitten mä luen sen uudestaan ja korjaan sieltä kaikki asiat, mistä mä en tykkää. Ja tätä toistetaan niin mitkään, kunnes mä tykkään siitä. Ja mä kirjoitan käsikirjoitukset tälleen erikoisesti, että nämä on niinku suurin piirtein niinku romaaniformaatissa. Mä en kirjoita esimerkiksi erikseen silleen, niinku, että tähän tulee puhekupla ja tässä on ruutu, jossa tapahtuu tästä kuvakulmasta näin, vaan mä kirjoitan sinne silleen, että ja sitten Maru kosketti Renin takapuolta ja se oli tosi kiva. Ja tällainen prosessikirjoittaminen on mulle paljon helpompaa sen takia, koska mä pääsen pureutumaan niihin hahmoihin paljon enemmän silloin, kun mä kirjoitan sitä sillä tavalla. Ja sarjakuvan käsikirjoituksessa käytiin alun perin läpi ihan kaikki genderbenderin kliseet. Siellä oli rantaepisodi, siellä oli nämä tämmöiset uimapukujaksot, missä mennään uimahalliin, joka itse asiassa loppujen lopuksi päätyi tähän viimeiseen kirjaan, joka on tosi hieno asia, koska uimapukujen piirtäminen on kivaa. Mutta siellä oli hyvin paljon kliseitä alun perin, ja on siellä niitä vieläkin, koska minä henkilökohtaisesti olen semmoinen ihminen, joka tykkää siitä, että joskus pitää tehdä teoksia, joiden koko merkitys on lähes täysin viihteellinen. Mä en yrittänyt pistää sinne mitään erityisen hirvittävän syvällisiä aiheita, mutta nyt sitten kun mä oon ruvennut sitä piirtämään enemmän tälleen niin kuin kustantajalle, niin nyt mä oon upottanut sinne jotain enemmän tämmöisiä, ehkä jopa, miten sen sanoisi kiltisti, sosiaalipoliittisesti kyseenalaisia aiheita. Niin tosissaankin tässä on sarjakuvamme päähenkilön Marun alkuperäinen konsepti. Monet, jotka on lukenut sarjakuvan, tunnistaa varmaan, että tämä ei näytä yhtään häneltä. Ja mulla oli paljon kaikennäköisiä luonnoksia. Tässä on jotain vuodelta nakki ja keppi luonnoksia hahmoista. Tyyli on kehittynyt aika paljon. Mennään siihen jossain vaiheessa vielä tässä. Mutta sitten kun mulla oli semmoinen erikoinen asia siinä, kun mä käsikirjoitin tänne, että mä en tiennyt näiden hahmojen nimiä silloin, kun mä käsikirjoitin tämän sarjan. Mulla oli vaan hahmo A ja hahmo B. Ja sitten mä en myöskään tiennyt, miltä ne näyttää. Mä tein nämä designit vasta sen jälkeen, kun mä olin kirjoittanut sen koko käsikirjoituksen valmiiksi. Ja mulla oli tämmöiset placeholder-nimet näillä hahmoilla kuin Maru ja Ren. Sen takia, koska mä mietin, että no mikä on joku hauska asia, sitten mä olin silleen makaroni. Ja sitten Marusta tuli, sen sukunimi on Caron, sen takia, koska se on Maru Caroni. Ja sitten Ren, koska klovnikaloissa on renkaita, niin sen sukunimi on Kasu, se on Renkasu. Eli nämä molempien nimet on vitsejä suurin piirtein. Ja sitten kun mä olin kirjoittanut sen käsiksen loppuun, niin mä olin silleen, no ne kuulostaa kyllä aika hauskoilta. Ja sitten mä otin niiden virallisiksi nimiksi lopulliseen teokseen. Eli meidän hahmojen nimet ovat Maru Caron ja Ren Kasu ihan virallisessa lopputeoksessa, mutta kukaan ei tiedä, että ne on vitsejä, paitsi te. Mutta te ette saa kertoa tästä kenellekään, erityisesti jos tämä menee YouTubeen. Tämä on tämmöinen tietää YouTube. Tämä tietää tämä tyyppi, mistä on kyse. Katsotaan, onko mun muistilunttilapus mitään muuta, joka liittyy tähän asiaan. Joo. Ihan hyvinhän tämä etenee. Tosissaankin, jos ihmiset tykkää itse piirtää, niin mä käytin alun perin Paint Tool-saita. Onko ihmisille tuttu piirto-ohjelma? Joo, kyllä. Se oli tämmöinen ilmainen. Se on semmoinen, että ihmiset jakaa sitä netissä periaatteessa piraattina, vaikka se on myös olemassa maksullisesti. Mä piirsin paljon sailla silloin joskus aikoinaan. Mä piirtelin tämmöisiä luonnoksia sen sarjakuvan sivuista. Ja hirmu paljon niistä ei koskaan loppujen lopuksi päässyt siihen sarjakuvaan, koska mulla oli tässä vaiheessa semmoinen aika isohko dilemma sen oman piirtotyylin kanssa. Niin kuin varmasti monille on tietoinen, mun piirtotyyli on hirvittävän omalaatuinen, erityisesti siinä, miten hahmojen anatomia kuvataan. Mä piirrän tosi överiksi vedetyn korostettua, erityisesti näissä naisellisissa piirteissä hahmoissa, niin sen takia hahmot on tämmöisiä päärynän muotoisia suurin piirtein.
Mutta se ei ole ollut mulle koskaan ongelma. Se on, siis, mä tykkään isoista pyllyistä, niin sen takia mä piirrän siitä. Mutta se oli enemmän ongelma mulle, että niin kuin viivan käyttö ja kaikki tämmöinen, sellaisen paksun hahmon kuvaaminen viivan kanssa on paikkapaikoin aika vaikeaa. Mutta vähitellen minä sitä työstin. Sitten alkoi tulee, hahmoilla oli jo viralliset designit ja pyllykuvia oli jo piirretty. Ja tässä on vanha tämmöinen kansikuvakonsepti ennen kuin mulla oli edes kustantajaa, koska meillä oli tehtävänä koulussa, että suunnitelkaa kansikuva teidän sarjakuvalle. Ja tähän aikaan tosissaankin sarjakuvan nimi oli pelkkä Clownfish, mutta sitten mulle tuli kertomaan tämmöinen suomalaisen web-sarjiksen piirtäjä, että se nimi ei ole kauhean hyvä sen takia, koska jos esimerkiksi googlettaa, niin sitten sieltä tulee vain Wikipedia-artikkeli klovnikaloista, ja se ei ole mun markkinoinnin kannalta kauhean hyvä. Niin mä rupesin miettimään, että no, mitä mä nyt sitten tälle keksin, että kun mä haluaisin, että siinä on se klovnikala mainittu sen takia, koska se iskee tähän konseptiin tosi hyvin. Sitten mä olin vaan että mä tykkään kiemuroista. Sitten tuli Clownfish Twister. Se kuulostaa myös kivalta, kun sen sanon. Sillä on merkitys nykyään. Mä keksin siihen käsikirjoitukseen loppujen lopuksi merkityksen sille, että minkä takia sen nimi on Clownfish Twister. Mutta ihan alun perin mä vaan heitin sen hatusta, koska näin ammattilaiset tekee. Tietää sä, että niitä saa rikkoa. Joo, kyllä. Siis yleensä otettuna semmoinen, että yrittää jotenkin koko ajan puskea semmoista ajatusmallia, että sun pitää tehdä se samalla tavalla kuin kaikki muut, niin se vaan tärvelee sun työn jo ennen kuin sä pääset edes aloittamaan. Mutta edetään. Minä aloitin sarjakuvan vuonna, olisiko 2016, 2017. Ja mä piirsin sitä semmoiset 40 sivua jossain parissa kuukaudessa silloin, kun aloitin sen. Ja siinä oli jotain semmoista, mikä mulla iski henkilökohtaisesti tosi pahasti silmään. Tässä on jotain sivuja, jotka päätyi siihen lopulliseen kirjaan, jotka on tältä ajalta, kun mä piirsin näitä ensimmäisiä sivuja. Ja tosissaankin monilla ihmisillä on tämmöinen standardi, että mangaa piirretään silleen, että sä ensiksi teet luonnoksen, ja sen jälkeen sä otat G-terän tai tietokoneella piirrät sen luonnoksen vähän niin kuin päälle sen final-version, ja sitten tulee tämmöinen tarkempi. Näin mä tein. Mutta siinä oli jotain semmoista, mistä mä en tykännyt. Sitten meillä sattui koulussa tulemaan sellainen tilanne, että meidän piti tehdä justiin anime-tapahtumiin myyntitavaraa. Ja mä päätin, että mä käytän tämän tilaisuuden hyväksi. Ja mä teen jonkun tähän ihan täysin liittymättömän sarjakuvan, jossa mä harjoittelen jotain uudenlaista tapaa tehdä. Mua häiritsi erityisesti se, että silloin kun mä luonnostelen asioita, niin niiden viiva on paljon elävämpää kuin silloin, kun mä teen niistä tämmöisiä niin sanottuja finaaliversioita, jossa se on sellaista kliinistä ja puhasta ja täydellistä. Tai no, täydellistä. Sitten tuli Wild Gallop. Onko täällä ihmisiä, jotka ovat lukeneet Wild Gallopin? Siellä on muutama. Hävetkää. Wild Gallop on hardcore-porno. Se on minun yksi henkilökohtaisista ylpeyden aiheista, niin minä tein sen 2 kuukaudessa 54-sivuisen hentai-doukkarin, eli omakustanne hentai-sarjakuvan, jonka juonena on, että on 2 rakastavaista nuorta neitiä, josta toisella on vetolaatikossa tämmöinen salaperäinen pullollinen kysymysmerkkiä, joka kasvattaa hänen tyttöystävänsä peniksen. Ja sitten he harrastavat seksiä seuraavat 40 sivua. Eli juoni oli ainakin kohdallaan. Mä tein tämän sarjakuvan silleen, että mä en luonnostellut ollenkaan. Mä piirsin sen luonnoksen niin sanotusti suoraan valmiiksi. Eli mulla ei ollut sitä puhtaaksi piirtämisvaihetta ollenkaan. Ja viivajälki oli sen lisäksi, että se oli paksumpaa, niin se, että mun ei tarvinnut kuluttaa siihen niin paljon aikaa, että mä rupean aina tekemään joka sivun periaatteessa 2 kertaa, ja mä pystyin panostaa siihen, että mä voin tehdä esimerkiksi vaikeampaa perspektiiviä, hienompia kuvakulmia, hienompaa hahmoanatomiaa ja hienompaa varjostusta rasteroinnin kanssa. Ja se toimi. Siitä tuli tosi hieno.
loppujen lopuksi se on sen verran tunnistettu teos, että tietääkö täällä ihmiset Metropolian AMK:n 3D-animaatio- ja visualisoinnin linjaa? Nostakaa käsi ylös, jos tiedätte. Joo, kyllä, muutama tietää. Sinne on aika vaikea päästä. 400 hakijasta 20 pääsee joka vuosi. Eli se on tämmöinen taikkitason hömpötys. Minä hain sinne hentailla, ja minä pääsin sinne hentailla. Eli ihan tälleen pähkinänkuoressa tämä on mulle semmoinen niin kuin sydäntä lähellä oleva teos sen takia, että mitä kaikkea se mulle teki ja mun taidetyylille kanssa. Puhutaan tämmöisestä, ennen kuin siirrytään eteenpäin, niin mä jaan kokemuksia tosissaankin suomalaisesta sarjakuvan koulutuksesta, jonka taso on aika heikko, jos kiltisti sanotaan. Lahdessa on tämä kansanopisto, joka opettaa sarjakuvaa. Meillä on pari luokkalaista tuolla Metropoliassa sieltä, joka kertoo, että siellä on joku tämmöinen miesvihaaja nainen yhtenä opettajana, joka kuulemma huutaa jatkuvasti siitä, kuinka miehet on kaiken pahan alkuja juuri. Ja silloin kun ne piirtää sarjakuvia, niiden pitää kuunnella hänen luentoja siitä, kuinka miehet on tehnyt kaiken väärin. Ja sitten taas vaihtoehtoisesti tuolla Muurlassa on sarjakuvalinjan opettaja oli semmoinen, että ensimmäisenä päivänä, kun mä menin sinne kouluun ja meidän piti niin kuin esitellä sille, mutta esitellä, että mitä me ollaan tehty ja minkälainen meidän lähtötaso on ja tällainen. Mä sanoin sille, että no mun mielestä olisi kaikkein hienointa, jos mä pääsisin ammattielämään tämän koulun jälkeen. Se naurahti mulle. Sanoi, että no en tiedä kyllä pääsetkö. Minä olin siinä vaiheessa, että aha, tästäkö minä maksan. Ja koulun jälkeen ainut meidän luokkalainen, joka siirtyi ammattielämään koulun jälkeen, olen minä. Ja nyt se kertoo siellä siitä, kuinka Mae oli aina niin poikkeuksellinen ja silloin oli aina ne visiot ihan kohillaan. Se kyllä osasi aina ne jutut. Me huudettiin kilpaa ihan jatkuvasti siellä sen kanssa, sen opettajan kanssa. Meillä oli siis oikeasti semmoisia, että mä vaan niinku perkele, ja se oli ei. Että niinku tällaista se oli suurin piirtein ne koulupäivät siellä. Se meni niin pahaksi, että kun me mentiin Japaniin vaihto-opiskelemaan, kuin siis luokkaretkelle. Me mentiin Japanin luokkaretkelle sitäkin, koska mä halusin mennä Japaniin. Sitten me innokkaat weeaboot kerättiin meidän rahat myymällä pornoa kaikissa koneissa. Kannattaa myydä pornoa. Niin me mentiin Japaniin. Just ennen kuin me oltiin lähdössä, niin opettaja sanoi, te ette sitten saa kiusata mua. Siinä vaiheessa mä tiesin, että mä voitin. Mutta nyt ilmeisesti on linja parantunut huomattavan paljon, niin oikeasti opettaa siellä anatomiaa ihan anatomiamallien kanssa ja kaikkien muuta tämmöistä, joka on tosi hyvä asia. Ja mä oletan, että ne myös arvostaa mangaa vähän enemmän siellä, koska siellä oli ennen semmoinen, no mangia. Visio sen takia, koska Suomessa on hirveän vaikea saada kustannettua mangaa, niin se on ihan realistinen ajatusmalli, että sanotaan, että se ei ole kauhean todennäköistä, mutta se ei ole kanssa kauhean järkevä opettajalta, että sanotaan, että sä et voi missään nimessä tehdä näin sen takia, koska Suomessa ei mangeja piiritä. Kaikille ihmisille, onko täällä semmoisia ihmisiä, jotka uskoo siihen, että japanilaisten mielestä mangaa voi piirtää ainoastaan japanilaiset? Ei ketään. Hyvä, sen takia, koska te olisitte objektiivisesti väärässä. Onko täällä ihmisiä, jotka tuntevat sarjan Radiant? Ei kukaan, aika outoa. Sitten on tullut animekin. Ranskalaisen piirtämä mangasarja, joka julkaistiin Japanissa, japanilaisen kustantamon kautta, ja siitä tuli niin suosittu, että siitä on olemassa animesarja. Eli kansainvälistyminen on asia, mikä kannattaa tiedostaa, tykkäsi siitä tai ei. Meillä on mangaa nykyään ihan kaikkialla, ja sitä voi tehdä ihan missä tahansa, ja sitä voi tehdä ihan kuka tahansa. Se on kuitenkin pähkinänkuoressa vaan sarjakuvan oma formaattinsa. Palataan tähän aiheen keskuuteen tosissaankin. Sitten kun mä olin piirtänyt tuon Wild Gallopin, niin sitten mä sain siitä paljon paremman tyylin. Siitä voi olla montaa mieltä, tykkääkö siitä tyylistä vai ei, mutta minun silmään se iski paljon paremmin. Sillä on paljon tasapainoisempi mustan ja valkoisen käyttö. Rasterille on paljon paremmat paikat löydetty ja yleensä otettuna tyyli on omaperäisempi ja bränditietoisempi. Tässä on spoileri kanssa kolmoskirjasta. Älkää paljastako tätä kenellekään. Varmasti jotkut, jotka lukee sitä Webtoonsissa, tunnistaa sivun, missä Marun äiti esitellään. Mutta tosissaankin Webtoonsista voisin mainita tähän samaan väliin
kaikki, jotka on kiinnostuneita tekemään web-sarjakuvaa, jos meinaatte tehdä web-sarjakuvaa, jossa on mitään sisältöä, jonka voi luokitella poliittisesti epäkorrektiksi, niin kuin esimerkiksi pyllyjä, niin älkää pistäkö sitä Webtoonsiin. Se tullaan ampumaan alas. Niillä on siellä semmoinen politiikka, että pyllystä ei saa näkyä edes puolet, tai muuten se on pornoa. Ja sensuroitu materiaalikaan ei ole ok, ei saa peittää asioita, ei saa poistaa asioita. Joku voi silti tajuta, että siinä oli joskus aikoinaan pylly. Mitä niille sitten tapahtuu, jos niiden pippelit muuttuu kovaksi? Siis ihan naurettavaa, jos ihan tälleen kiltisti sanotaan. Mutta me eletään semmoista aikakautta, että sensuuri on kaikkein kuuminta hottia, joka on valitettavaa, mutta se on mitä se on. Joo. Tosissaankin sitten kun Webtoonsin kanssa, jos ei halua tapella, niin pistäkää tapas.io-nimiseen sivustoon. Se on paljon parempi, paitsi siitä näkökulmasta, että sitä käyttää paljon vähemmän ihmisiä, joka on tietenkin nettisarjakuvan näkyvyydelle aina haitallista. Siirrytään eteenpäin. Onko se aktivistinen? Monet ihmiset varmasti tulkitsee tämän, nyt eletään semmoista aikakautta, että tämmöinen sukupuolivähemmistöjen puolustaminen ja niiden puolesta taisteleminen ja kaikki tämmöiset sosiaalisen oikeuden soturit, vai miksi ne nyt itseään sanoo, on aika paljolti pinnalla. Olette varmasti monet kuullut esimerkiksi tästä social justice-liikkeestä. Onko ihmisiä, jotka tuntevat liikkeen? Kyllä, heitä on ihan runsaasti. Sarjakuva ei ole aktivistinen, joka on varmasti ihmisille hirmu vaikea ymmärtää sen takia, koska mä oon transsukupuolinen ja kaikki transsukupuoliset on transaktivisteja. Minä en ole. Mä en olisi muuten pukeutunut. Tietääkö ihmiset, mistä sarjasta mitä mä cosplayaan? Joo. Tiedättekö, mikä on tämän hahmon sukupuoli? Huutakaa joku. Mies. Se on oikein. Minä cosplayaan NS-trappihahmoa, jos nyt tälleen tosi tuhmasti sanotaan. Ristiinpukeutuja hahmoa, jos sanotaan kiltisti. Aktivistit ei pukeudu ristiinpukeutuja hahmoiksi. Mulla on henkilökohtaisesti vaan huonoja kokemuksia tästä social justice-liikkeestä, ja sen takia mä en missään nimessä halua identifioida itseäni siihen. Ja sen takia mun sarjakuvassakin käsitellään sellaisia asioita, jotka on hyvin paljon tämän liikkeen ajatusmalleja vastaan. Onko kukaan koskaan kuullut tämmöistä meemiä, että "Did you just assume my gender?" Joo, kaikki vähän silleen valitettavasti. Ainut ihmisryhmä tässä koko maailmassa, joka on koskaan päättänyt minun sukupuoleni, minun puolestani, on nämä social justice warriorit. Sen takia, koska minä olen vääränlainen transsukupuolinen. Koska minä tykkään pyllyistä. Transsukupuolisten pitää olla sellaisia söpöjä keijukaisia, jotka on aina silleen, mutta mun tunteet ja niihin sattuu. Ja mä en ole semmoinen. Sen takia mä en missään nimessä halua sanoa, että mä edustan transsukupuolisia jollain tavalla. Ihan samalla tavalla kuin varmasti kaikkien miehille suunnatun mangan piirtäjät ei edusta miehiä. Ja naisille suunnatun mangan piirtäjät ei edusta naisia. Ne vaan piirtää sarjakuvaa. Semmoisetkaan ihmiset. Tietääkö ihmiset, mikä on ylilauta? Nostakaa käsi ylös, jos tiedätte. Joo, aika paljon itse asiassa. Joo, se on vähän niin kuin Suomen 4chan. Jos ette tiedä, mikä on 4chan, niin se on tämmöinen sivusto, siis kuvalauta-sivusto, jossa postataan paljon kaikennäköisiä asioita, mukaan lukien kaikennäköisiä viharikoksia, mutta se koko idea sillä sivustolla on se, että siellä saa sanoa ihan mitä tahansa. Se on tämmöinen niin kuin vapaan sanan sivusto. Ja anonyymisti, kyllä. Se on toinen iso juttu siellä, että siellä ollaan aina anonyymejä. Niillä on ihan tämmöinen kulttuuri, että ne sanoo itseään anoneiksi. Sen takia, että kaikki on anon numero 1 ja anon numero 2. Suomen ylilauta, jopa ylilaudalla, missä niin kun, siellä on tämmöinen lauta kuin Hyi saatana, joka käsittelee mun sarjakuvaani ja minua ihmisenä. Ja niillä on siellä kovin intensiivinen kilpailu siitä, että kuka osaa haukkua mua kaikkein autistisimmaksi. Nämäkään ihmiset ei ole kertaakaan tuominut mun teosta sen takia, että mä olen transsukupuolinen. Ne ihmettelee kyllä sitä, että onko toi nyt vittu mies vai nainen. Mua harmittaa kyllä, kun mä en tajua, että kumpi se nyt on. Ne ihmiset uskoo, että mulla on Midaksen käsi, joka muuttaa kaiken paskaksi, mihin mä kosken.
Et niin kuin, suurin piirtein tämmöinen mentaliteetti siellä sivustolla on. Mutta nämäkään ihmiset ei ole tuominut mun sukupuolen takia. Mutta nämä ihmiset, jotka väittävät minua puolustavan, ovat. Sen takia mä en missään nimessä halua identifioida itteeni tähän social justice-liikkeeseen. Ja se, miten se esiintyy Clownfish Twisterissä, nyt tulee spoilereita, tämmöisiä rivien välistä spoilereita. Tässä toisen kirjan lopussa on tämmöinen hyvin koskettava kohtaus, missä Marun huoneeseen tunkeutuu tämmöinen ninjapervo, koska manga. Ja tämä ninjapervo sitten toteaa sille, Maru alkaa siinä huutamaan tälle ninjapervolle, kun se ninjapervo kyseenalaistaa tätä hänen sukupuoltaan, että turpa kiinni, että minähän en mikään nainen ole. Sitten tämä ninjapervo, kaikkein typerin hahmo koko sarjassa, on sen verran älykäs, että se tajuu kysyä siltä, että no jos sä olet olevinaan jo mies, niin mitä sulle jää korjattavaksi? Eli tämmöinen todellisuuden kieltäminen on semmoinen asia, mitä mä yritän ajaa hyvin aktiivisesti, mutta en ehkä aktivistisesti, negatiivisena asiana, tämmöisenä niin kuin alitajuisena pikkuviestinä, mikä tästä sarjakuvasta tulee, että todellisuuden hyväksyminen on hirvittävän tärkeä asia siinä, että kehittää itseään ihmisenä. Se ei koske vain transsukupuolisia, se koskee ihan kaikkia. Jos sulla on elämässä huono tilanne, niin se elämän tilanne ei tule muuttumaan mihinkään, ellei sinä hyväksy sitä tilannetta ensin. Niin sitten tämä meidän päähenkilömme on aivan murtunut siitä, että hän ymmärtää itse tässä vaiheessa sen, että hän elää jossain fantasiassa. Hänhän ei ole mies, siitä huolimatta, että hän huutaa, että hän on mies. Ja tämä ajatusmalli on hyvin paljon tätä social justice-liikettä vastaan sen takia, koska siellä ajatellaan monesti silleen, että jos sä vaan sanot, että sä oot tätä sukupuolta, niin silloin sä oot sitä. Onko ihmiset kuullut tästä Tumblrin Pokédex-sukupuolilistasta? Siellä on tämmöinen sukupuoli, jonka kuvaus on, että se on pieni ja koiran tapainen. Mitä? Sukupuoli on hirmu keskeinen asia nykypäivänä, ja se syy, minkä takia siellä on tämmöisiä sukupuolia, on sen takia, että se on tällä hetkellä se, miten nuoriso kehittää itselleen oma identiteetin. Silloin kun minä olin siinä iässä, niin täällä on varmasti sellaisia ihmisiä, jotka on kanssa ollut samassa kulttuurissa. Meillä oli koulun pihalla, määriteltiin ihmiset, mihin ryhmään ne kuuluu sen perusteella, että mikä musiikkimaku niillä on. Oli hevareita, oli fruittareita, oli räppäreitä. Onko ihmisille tuttu tämmöinen ajatus? Kyllä löytyy, siellä löytyy vanhoja ihmisiä, hyvä. Eläkkeelle vaan. Joo, siis se on nuorisolle hirmu tavallinen juttu, että identifioidaan itseensä jollain tavalla. Ja tällä hetkellä kuuminta hottia on tämmöiset sukupuoliaiheen asiat. Ja siinä on vaan se haittapuoli, että sitten kun nämä pienet ja koiran tapaiset sukupuolet tulee esille, niin sitten ne, mitkä on oikeasti vakavampia tapauksia, niin kuin transsukupuoliset kärsii siitä. Sen takia, koska ihmiset pistää meidät samaan kategoriaan. Että se on yksi niistä, joka kuvittelee olevansa joku rapu. Ei. Mutta niin. Me eletään tämmöisessä maailmassa, missä tällä hetkellä sukupuoli-identiteetti on arvomerkki. Mä en halua henkilökohtaisesti tähän agendaan yhdistää itseäni. Eli vastaus on, ei sen enempää kuin mikään muukaan manga. Jos puhutaan tämmöisestä näkökulmasta, että tämä on jotenkin transasioihin pureutuva, niin samalla tavalla voi sanoa esimerkiksi, että Ranmakin on. Jos sitä lähtee ylitulkitsemaan ihan sikana, niin kyllä sitä voi sanoa, että no se haluaa aina olla poika, koska plää, mutta sitten joskus se nauttii siitä, että se voi olla tyttö sen takia, koska ehkä se on sen sisältö joku vähän niin kuin semmoinen, en tiedä, huppelis. Että niin kuin tämmöinen ylitulkitseminen on haitallista jossain tilanteessa. Onhan se hienoa, että ihmiset paneutuu hirmu paljon johonkin sarjakuviin, mutta sitä semmoista syvällistä juonta ei tarvitse välttämättä yrittää löytää ihan kaikesta. Sitä ei Clownfish Twisterissä ole. Tämä on hyvin pinnallinen sarjakuva, ja mä haluan, että se on pinnallinen sarjakuva sen takia, koska mä haluan kirjoittaa viihdettä. Enkä semmoista, tässä on minun elämäni kaikki viisaudet vuodettu tähän sarjakuvaan, joka on monille ihmisille, erityisesti aloitteleville sarjakuvapiirtäjille, tosi niin kuin yleinen ajatusmalli, ja se on ihan täysin validi ajatusmalli, mutta se ei ole se, millä minä tätä niin kuin omaa sarjakuvaani työstän. Otetaan vettä. Etten tukehdu. Mä en ole syönyt tänään mitään. Terveellinen koni-elämäntyyli.
käsittelee teknisesti otettuna transsukupuolista hahmoa, jos puhutaan siitä näkökulmasta, että jos sä muutut yön aikana miehestä naiseksi, seuraavana aamuna sä oot silleen, no en mä nyt periaatteessa identifioi itseäni naiseksi. Tekeekö se susta silloin transsukupuolisen? Periaatteessa joo, periaatteessa ei. Se, minkä takia tätä sarjakuvaa markkinoidaan sukupuoli-identiteetin asioita tutkailevana, on se, että mä en vastaa tämän sarjakuvan markkinoinnista. Se on tuon Arktisen banaanin duuni, ja he haluavat markkinoida sitä sellaisena, koska se on tällä hetkellä kuuminta hottia. Mä voin kuvitella ne kaikki tumpuriinat, jotka on niin pettynyt siihen, että tässähän on pyllyjä! Että niin kun, se on varmasti ynseä pettymys joillekin ihmisille, koska tämä ei ole semmoinen tarina, joka kertoo siitä, kuinka kärsimystä transsukupuolisena oleminen on, ja kuinka meitä pitää kohdella kuin jotain erikoisia lumihiutaleita, ettei me suleta vahingossa, kun meidän mieli pahoittuu. Me ollaan ihmisiä ihan silmissä kaikki muutkin. Me tykätään pyllyistä ihan niin kuin kaikki muutkin. Ja sen takia mun mielestä meidän pitäisi saada piirtää sarjakuvia pyllyistä ihan niin kuin kaikkien muidenkin. Sitä huolimatta, ilman sitä, että meistä tehdään automaattisesti jonkun sorttisia aktivisteja. Tässä on tissejä, niin kuin näette. Aktivistisessa sarjakuvassa niitä harvoin kuvataan näin erottisesti. Minähän olen tosissaankin kasvanut taiteilijaksi pornon kautta. Minä tykkään hyvin paljon piirtää pornoa vieläkin. Sitä löytyy hyvin paljon minun Patreon-tilistäni, jossa minun innokkaat Patreon-tukijani kirkkuvat lisää pornoa joka kuukausi. Ja minähän sitä tarjoan. Ja sitten on se, ei vitsi, ton persereikä oli niin hyvän näköinen tällä viikolla. Siellä oikeasti tulee tämmöisiä kommentteja. Tämä ei ollut vitsi. Mulla on hieno kokemus. Mä vain kannanpäin kautta täysin, että mä en voi katsoa sun Patreonia VR-äämyjunassa koulumatkalla. Et todellakaan voi. Se ei todellakaan ole lapsille suunnattua materiaalia. Se, minkä takia mä päätin, siis mä olin ihan valmis tekemään tämän hypyn pornosta tämmöiseen vakavampaan sarjakuvaan, joka on silti tämän perseitä. Mutta Patreonilla on tämmöinen politiikka, että jos sarjakuvassa näkyy sarjakuvatissit, niin se on automaattisesti K18, joka on vähän semmoinen, no joo, ehkä se on jenkkiläinen yritys. Ne on semmoisia, että siellä ei saa käydä saunassa edes omien lasten kanssa, koska muuten sä oot pedofiili. Että kulttuurierot, ymmärrettävähän se on, mutta siitä tuli automaattisesti K18, vaikka mä olisin postanut sinne pelkästään Clownfish Twisterin. Sitten mä olin sitä mieltä, että no, kun ihmiset kerta subscribe mun Patreonille myös sen takia, että ne tykkää mun vanhoista töistä, eli niistä vähän vähemmän viattomista töistä, niin mikäpä siinä. Nykyään mä piirrän joka kuukausi yhden täysvärikuvan, joka sanotaan 70% ajasta on pornoa. Ja ei mitään semmoista kilttiä pornoa. Ja siellä on sitä materiaalia ja sitä on siellä paljon. Ja minä en häpeä sitä yhtään. Sen takia, koska mangakoille on hyvin tyypillistä se, että ne on piirtäneet niiden aikaisemmassa urassa pornoa. Tietääkö ihmiset, mikä on Pokemon? Et ole koskaan kuullut, joo. Se on semmoinen sarja, missä on semmoinen Pikachu. Ja sitten se on keltainen ja se huutaa Pikaa. Pokemonista on tämmöinen manga kuin The Electric Tale of Pikachu. Ihan kuuluisa. Se on julkaistu mun mielestä Suomessakin. Sen piirtäjä piirti alun perin pornoa. Pokemonin piirtäjä. Ja sen näkee siitä sen mangasta. Siellä on hyvin paljon fanservicea, esimerkiksi Mististä, joka on 12V. Joka on mulle vähän silleen, no, kaikissa maissa on oma kulttuurinsa ja niitä pitää kunnioittaa. Joo, se on tosi tyypillistä. Pornoa kannattaa piirtää, sitä saa piirtää. Se on hirvittävän vaativaa. Sellaiset ihmiset, jotka sanoo, että pornossa ei ole mitään teknisesti vaativaa, niin ne ei tiedä, mitä ne tekee ja ne ei tiedä, mistä ne puhuu. Onko täällä ihmisiä, jotka koskaan piirtää pornoa? Joo, siellä kato, no niin, nousee kädet ylös. Oikein, hyvä. Uskallisitte myöntää. Se on jo ensimmäinen askel kohti tätä täydellistä saastumista. Kohta ne lonkerot tulee sinne ja sitten alkaa kaikki muu jännä. Meni jo, sieltä kuuluu jostain takaa. Hyvä, oikein. Kannattaa myös, jos tuutte koskaan taidekujille, niin hentai, please. Sitä on ihan liian vähän. Siellä on tosi hienoja tekijöitä, hyvin paljon, mutta ihan yleisesti olisi tosi hienoa, jos taidekujilla olisi monipuolisempaa tavaraa. Ja sen takia hentai olisi tosi hienoa, jos sitä saataisiin, koska se on hirvittävän keskeinen osa japanilaista sarjakuvakulttuuria. Kielisitte te sen tai ette.
Mutta edetään. Elikkäs mikä siinä sitten on tämä keskeinen teema tässä minun sarjakuvassa? Jos osaatte lukea, niin te spoilaanuitte jo tästä tekstistä. Sen sarjakuvan koko idea on pähkinänkuoressa ystävyys. Ja erityisesti tämmöinen niin kuin miesten välinen ultimate bromance, tämmöinen veljeismäinen ystävyys, joka kehittyy hitaasti, mutta varmasti romanttiseksi ystävyydeksi. Sen takia, koska mun mielestä henkilökohtaisesti tästä niin kuin omasta kokemuksesta niin kuin elin Suomessa miehenä, niin yksi isoimpia ongelmia, mikä nuorilla miehillä on se, että he eivät saa puhua tunteistaan kenellekään. Suomessa on ihan hirvittävä määrä masentuneita ihmisiä. Tässäkin huoneessa on varmasti masentuneita ihmisiä. Ja niistä on ihan varmasti osa miehiä. Ja ne ei pysty keskustelemaan näistä niiden ongelmista sen takia, koska ei tosimiehet puhu niiden tunteista. Koska kaikki ne pölkyhakkajat tulee sanomaan sulle, että ei perkele, sun pitää vaan ajatella tissejä, niin sitten ne pahat tunteet lähtee pois. Ei se toimi niin. Joidenkin mielestä se toimii. Käytännössä paljon harvemmin. Niin sen takia mä haluaisin tehdä sarjakuvan, jossa on niin semmoinen, miten se nyt sanotaan, ultralässyllää miesten välinen ystävyyssuhde. Ja se on tässä sarjakuvassa. Niillä on koko ajan dokidokit menossa. Sen takia, koska ne on niin nössöjä molemmat. Siellä on hirveästi tämmöistä toisen kehumista ja ollaan silleen, että mun mielestä sus on kaikkein parasta se, että sä oot mun ystäviä. Ja sitten se toinen on silleen, luottamus ystäviin on ystävyyttä. Että se on tosi kliseistä, mutta se on semmoinen asia, mistä mun mielestä pitää puhua. Ja sarjakuvat on tosi tehokas keino lähettää tämmöistä viestiä, että miehet voi puhua ihan mistä ne haluaa. Koska nämäkin saamari isopyllynössöt puhuu siitä. Toinen niistä on tommonen kaappi, mutta ihan yleisesti silleen, ja siis sarjakuvassa esitetään niitä positiivisia vaikutuksia, mikä siitä tulee, että ne koko ajan on nuolemassa toistensa persereikiä. Koska se kuulostaa tosi tyhmältä ja se kuulostaa tosi oudolta, mutta se on oikeasti hirvittävän terveellistä, että olisi semmoinen yksikin ystävä, jonka kanssa voi oikeasti puhua ihan mistä tahansa. Vaikka siitä, että hei, mitä jos katsottaisiin tänään hentaita? Ja sitten molemmat istuu siihen televisio eteen ja on silleen, ei vitsi, tää oli hauska juttu, Boku no Pico on mun lemppari. Joku semmoinen, jolle voi myöntää tämmöisiä asioita. Mä oon itse semmoinen hirvittävä ekstrovertti, että mä puhun ihan kaikille siitä, että mä oon nähnyt Boku no Pico ja se on ihan hirveätä sontaa. Mutta On tullut kärsittyä 3 aamulla. Me katsottiin se koulussa. Siis kun meillä oli tämmöinen juttu, että hauska tarinahetki, kun tässä näkyy olevan aikaa vielä. Kuinka monen tämä kesti tämä paneeli? 45, eli mulla on vielä puoli tuntia aikaa puhua hentaista. Yes! Tarina-aika. Muurlan opisto. Luokka on täynnä uijabuita. Hei, mitä jos me pidetään anime-ilta joka viikko? Kaikki on se, jee, pidetään anime-ilta. Sitten me varastetaan projektori sieltä dia-esityshuoneesta. Ja sitten se oli jatkuvasti sen jälkeen siellä meidän luokassa jostain syystä. Opettaja oli silleen, minkä vitun takia tämä projektori on taas täällä. Sanoisin, ei voida tietää, mistä se on. Joku ehkä täällä on pidetty jotain ohjelmaa tai jotain. Kukaan ei pitänyt siellä ohjelmaa. Sitten, kun anime oltiin katsottu tarpeeksi, meillä oli aina silleen, että iltaa myöten, ei aamusta, mutta alkuillasta katsotaan semmoisia kesympiä sarjoja, yleensä näitä tämmöisiä sen hetken hotimpia shoneneita ja kaikkia tämmöisiä. Ja sitten kun mennään sinne niin kuin illempaan päin, niin sitten otetaan enemmän semmoisia sarjoja, missä aivosolut alkaa kuolemaan, kun niitä katsoo. Esimerkiksi Keijo. Onko täällä ihmiset kattonut? Tyhjiö pyllykanuuna. Tässä on niinku synopsis sen sarjan sisällöstä. Siis se on niinku varmaan typerin sarja, minua olen koskaan nähnyt. Mutta sen takia se on aivan ihana. Siis mä niinku itkunauroin sen hömpän kanssa niinku ihan järjettömän paljon. Me ruvettiin katsomaan myös tämmöisiä vähän vakavampia seinen-sarjoja, niin kuin Daughters of Mnemosyne. Onko kukaan kattonut tämmöistä? On, kato, no niin. Jotkut oikeasti tietää tämän. Hyvä. Katsottiin tämmöisiä sarjoja sitten iltaa myöten ja sitten se eskaloitui tietyn pisteen jälkeen siihen, että mitä jos me katsottaisiin hentaita. Sitten avattiin hentaita, sitten katsottiin hentaita projisoituna seinälle, hyvin isolla näytöllä,
Yövartija tulee sisälle. Televisiosta kuuluu, Oni-chan! Ja yövartija on silleen, anna ne taiteilijoita. Joo, tässä kontekstissa katoimme sitten myös Boku no Picon. En muista, tulikohan yövartija katsomaan silloin, kun me oltiin. Toivottavasti ei, se olisi varmaan traumatisoitunut. Se on siis ihan järkyttävää roskaa se sarja. Kannattaa katsoa. Joskus on ihan hyvä, silleen, että tänään mä haluan vaan ahdistua. Sinne Boku no Pico. Siellä se odottaa. Jotenkin mielestä tämä on erottinen. Kaikille omansa. Se on sarjakuva, ei se suoranaisesti sille haittaa ketään. Ihan tälleen yleisesti, mä oon henkilökohtaisesti aika liberaali tämmöisten asioiden suhteen. Mun mielestä, jos porno on sarjakuvaa, niin mun mielestä siellä saisi kuvata melkein kaikkea. Mä en henkilökohtaisesti itse tue esimerkiksi alaikäisten hahmojen kuvaamista, mutta esimerkiksi Japanissakin niin on tämä rikosten määrä on aika matala sen takia, niin erityisesti lapsiin kohdistuva seksuaalirikosten määrä on aika matala sen takia, koska niillä on joku, mihin ne voi purkaa sitä hulluutta. Ja sitä puretaan silloin siihen, että tehdään hentaita. Myönnettäköön, siellä on kyllä tämmöisiä tapauksia, että siis teini-ikäiset tytöt on silleen, no mä tarvitsen vähän rahaa. Mä en levittelemään mun persistä tonne. Kyllä sieltä joku vanha äijä tulee ja maksaa mulle. Ja sieltä tulee. Mutta ihan silleen pähkinänkuoressa, niin se on parempi mun mielestä, että seksuaalinen turhautuminen puretaan sarjakuvaan, kuin että se puretaan muihin ihmisiin. Että tämmöisestä näkökulmasta 2 myrkystä minä valitsisin mieluummin sen, joka on se, että sarjakuvassa ei tarvitsisi sensuroida mitään. Mutta siitä voi olla tietenkin montaa mieltä, ja se on ihan täysin ok, että siitä on montaa mieltä. Se on kuitenkin vähän semmoinen niin sanotusti raskaampi aihe, että siitä mä en lähde tänään puhumaan. Katsotaan, pääsenkö Desukonin puhumaan. Mä meinaan puhua siellä pelkästään hentaista, jos mä pääsen sinne. Juhu. Mutta anyway. Tuosta Clownfish-Twisterin romanssista ja sitten tästä ideologiasta, mikä mulla muuttui sen aikana, kun mä kirjoitin sitä. Alkuperäisenä ideana mulla oli se, että tämän koko sarjan juoni on pähkinänkuoressa se, että Maru muuttuu tytöksi ja sitten hän haluaa muuttua ensiksi pojaksi takaisin, mutta sitten kun hän kasvaa Renin kanssa koulussa, niin hän tajuakin, että no itse asiassa tyttöydessä on kyllä tosi kivoja juttuja, niin kuin esimerkiksi tissit. Ja sitten se päättää, että se haluaa kismailla sen Renin kanssa ja sitten pusi. Ja kaikki on tosi iloisia ja peppuseksiä harrastetaan paljon. Ja tässä oli tämä tarina pähkinänkuoressa. Sitten kun mä aloitin kirjoittamaan sitä, sitten mä olin silleen, ei vittu, mä oon tyhmä. Ja sitten mä päätin, että no mitä jos mä tekisin siitä vähän jollain tavalla uniikimman. Marun alkuperäinen hahmo, Maru on siis tämä tummahiuksinen teille, jotka ette tiedä hahmoja nimeltä. Marun alkuperäinen hahmo oli semmoinen, vähän niin kuin semmoinen isosiskotyyppi. Se oli semmoinen vastuullinen ja se tiesi aina näistä asioista. Ja Ren oli se pellehahmo. Ren on tämä mieshahmo. Nyt se on toisinpäin. Maru on hirvittävän väkivaltainen, hirvittävän räväkkä ja ei missään nimessä roolimalli. Mä justiin piirsin tuossa 3. kirjassa on tulossa eteenpäin semmoinen hyvin ynseä tarina-arkki, jonka päätös on se, että Maru lyö jotain. Ja se ratkaisee kaikki nämä ongelmat. Sen takia, koska tämä on sellainen hahmo, joka ratkoo ongelmia sille, että se iskee sakkia turpaan. Eli tämä on ihan järjetön hullu pähkinänkuoressa tämä hahmo. Se on ihan täys tollo sen lisäksi. Sen tunne-elämä on hyvin rajoittunutta, paitsi siihen, että se kokee outoja homoja dokidokeja siitä, kun Ren pitelee sitä kädestä. Ja sitten se on silleen, että eikä musta on tulossa joku homo. Maru on suurin piirtein homofobinen siitä, että kuinka hän on niin paljon sitä ajatusta vastaan, että hän ei niin kuin haluaisi missään nimessä olla romanttisesti tämän parhaan ystävänsä kanssa. Mutta sen takia, koska Ren on niin ihana ja dokidoki-mies, niin sit se on vähän silleen, että no ehkä sen kanssa voi olla vähän se, mutta silleen, jos me sanotaan sen jälkeen, että no homo, niin sitten kaikki on ihan ok. Että sen hahmo teki ihan täyden 180 asteen käännöksen tämän aikana, ja Renin hahmo teki kanssa. Alkuperäisenä ideana on tosissaankin, että Ren olisi tämmöinen hassu hahmo, ja se on vähän sen hassu vieläkin, mutta ennen kaikkea mun hahmokuvaus mun pään sisällä, niin silleen, että mikä hahmo Ren on, niin se on bro, eli tämmöinen niin kuin veli. Se ei ole suoranaisesti veriveli,
vaan se on semmoinen, että sä voit mennä sen kanssa, hey bro, sitten se on sille bro, ja sitten ne keskustelee tämmöistä outoa takakieltä. Se on vähän niin kuin kun smurfit puhuu smurfaamisesta, niin nämä varmaan puhuu jostain broaamisesta. Ja sitten siitä tuli vähitellen ja vähitellen enemmän semmoinen tosi ymmärtäväinen, ihastuttava. Minä itse tykkään siitä hirmu paljon. Sen inspiraationa toimii tässä Boku Girlissa tämmöinen hahmo kuin Takeru Ichimonji, joka on kans aika bro. Semmoinen, että se asettaa sen parhaan ystävän hyvinvoinnin oman peniksensä edelle. Se on harvinainen asia mangassa. Mangassa hirmu paljon enemmän priorisoidaan sitä, että jos esimerkiksi jossain harmisarjassa jollain hahmoilla on tosi huono olo, niin jos sä vähän silität sitä tissistä, niin sille tulee heti parempi olo. Ja sitten kaikki on iloisia ja kaikki asiat menee hienosti. Ne ratkaistaan aina ne ongelmat fanservice-sarjoissa jollain pervolla tavalla. Ja mä halusin tehdä siitä semmoisen hahmon, että se voi kokea tämmöisiä rivoja tunteita tämän parhaasta ystävää kohtaan, mutta niitä ei tarvitse olla sen päässä ihan jatkuvasti. Sillä voi myös olla ihan niin kuin aitoja ystävyyden tunteita sen kaveria vastaan, ja se haluaa välillä aidosti huolehtia sen ystävän terveydestä. Esimerkiksi täällä oli yksi sellainen kohtaus ykköskirjassa, jos olette lukenut, on sellainen kohtaus, missä Maru on ollut tappelussa 7 ihmisen kanssa, ja sitten Ren alkaa huutaa sille, että mitä sä hullu oot mennyt tappelemaan taas siellä niin kuin ihmisten kanssa. Ja sitten Maru alkaa huutaa sille vastaan, että sanotko sä mulle, että mä en saa tapella ihmisten kanssa sen takia, kun mä oon nykyään tyttö. Ja Ren on silleen, että sun tisselläsi ei ole kuule mitään tekemistä sen kanssa, että minä haluan pitää minun parhaan ystäväni terveydestä huolta. Ja sitten ne on niin dokidokeja ja sitten ne halailee ja pussailee ja sitten kaikki on taas hyvin. Elikkä se päätyy joka tapauksessa loppujen lopuksi aina siihen halailuun ja kosketteluun ja vähän se on se epämääräisen erottiseen härskiyteen. Mutta semmoiset kohtaukset, missä hahmojen ystävyys on keskiössä, niin semmoisissa kohtauksissa se hahmojen ystävyys pysyy keskiössä. Sen takia, koska mun mielestä semmoisiin tilanteisiin seksi ei ole kaikilla ihan jatkuvasti mielessä kuitenkaan. Siitä huolimatta, että se varmasti joillain on enemmän kuin toisilla. Ja tämmöinen ajatusmalli tuntuu olevan niin kuin internetinkin reaktioiden perusteella valitettavan harvinainen. Ihmiset on silleen, että jos mun pitäisi mennä jonkun kanssa naimisiin ja se olisi miespuolinen, niin se pitäisi olla kyllä toi Ren. Sitten se, niin tämä on niin kuin se, että jos mä olisin homo, niin sitten se olisi toi Ren. Täydellinen bro. Ja sitten siitä tuli bromance. Ja nyt sitten 3. Maru antaa vähän takaisin bromancea Renille. Pääsette sitten sitä lukemaan tuossa joulun alla luultavasti. Se on sitten siinä valmis. Siitä asiasta 3. mä voisin itse asiassa puhua tuosta, että miten mä työstän tätä sarjakuvaa ihan sellaisesta näkökulmasta, että mä nyt jaarittelen tässä asioita ihan missä sattuu järjestyksessä, niin puhutaan nyt tästä. Mä aloitin tämän sarjakuvan piirtämisen rytmillä 3 sivua joka viikko, joka kuulostaa varmasti aika kevyeltä. Se ei ole kauhean kevyt. Erityisesti, jos sä opiskelet siinä samaan aikaan, sitten siitä tulee vielä rankempaa. Sitten mä piirtelin sitä silleen, ja sitä mä postailin sinne Webtoonsiin. Sitten kun mä pääsin sinne Metropoliaan opiskelemaan, niin sitten mä siinä, mulla iski influenssa helmikuussa viime vuonna. Ja oliko se toissa vuonna? Ei viime vuonna, kyllä. Joo, ensimmäinen kirja julkaistiin viime vuonna. Tässä on, mä oon jo niin vanha, että dementia alkaa tulla. Helmikuussa makasin sängyssä lihaskivuissa, koska influenssalla on tämmöinen hyvin inhottava ominaisuus, että siitä tulee tämmöinen lihaskipu, ettei pysty nukkumaan kunnolla. Ja mä sitten mä koin tämmöisen niin kuin pienimuotoisen hermoromahduksen siinä, ja mä olin silleen, että tästä mun sarjakuvasta ei tule mitään. Ihmiset vaan kommentoivat, että ne tykkää siitä pyllystä, ja mitä tästä nyt tulee. Sitten mä lähetin sitä tämmöisessä epämääräisessä hysteriassa kustantajille, satunnaisille kustantajille. Kaikki suomalaiset kustantajat, mitä mä tiesin, mä lähetin niille kaikille sen. Mä tiesin ehkä joku 5 kustantajaa. Sitten kun mä olin parantumassa tästä mun influenssasta, niin mulle tuli 2 kustantajalta itse asiassa vastaus, että olen kiinnostunut tästä sarjasta. Toisaalta tuli vastaus, että no joo, laitetaan painoon vaan. Mä olin silleen, että onko tämä joku vitsi? En mäkään uskonut, että suomalaiset mangaa saa kustannettua. Mutta ilmeisesti sitä saa. Jos puhutaan semmoisesta, mikä tässä oli poikkeuksellista silloin, kun se pitchattiin kustantajille, on se, että tämä oli valmis kirja, kun mä pitchasin sen kustantajille.
Valitettavaa, mutta totta on se, että tässä manga-kulttuurissa on paljon semmoisia ihmisiä, jotka aloittaa hienon sarjan, mutta ne ei koskaan saa sitä loppuun. Vielä enemmän semmoisia, jotka aloittaa ja tekee 20 sivua ja lopettaa kesken. Joku öhkii siellä takana. Emme huomanneet, kuka se oli. Se, että sulla on todistusaineistoa siitä, että sulla on resurssit siihen, että sä pystyt tekemään kirjasarjan, niin kuin sä lupaat, niin se on kustantajien näkökulmasta todella positiivinen asia. Kustantaja sitten otti sen, minä vollotin, olin niin liikuttunut, sain piirtää oman mangasarjan Suomessa, ja erityisesti se, että tämä on niin kuin periaatteessa mun harjoitussarja. Mä harjoittelen tällä sitä varten, että mä voin tehdä jotain vakavampaa sitten jatkossa. Seuraavasta sarjasta tulee kauhutrilleri. Vaihdetaan genreä. Kauhu on mun seuraavaksi lempparein genre, niin minä menen sitten siihen seuraavaksi. Mutta joo, kustantajalta tuli positiivinen vastaus. Arttisen Banaanin ihmiset on hyvin, tai sanotaan, että päätoimittaja on hyvin hidas vastaamaan sähköposteihin. Ja siinä, kun kesti yli kuukausi vastata sähköpostiviestiin, niin mä olin silleen, että tämä oli varmasti joku vitsi, että ei nyt oikeasti halua tätä kustantaa. Kyllä ne silti halus. Ja sitten siitä tuli ensimmäinen kirja, ja minähän hypistelin sitä kirjaa, kun minä sain sen käteen. Minähän haistelin sen sivuja, kun minä sain sen käteen. Siellä on oma nautinto siinä, että saa haistella oman kirjan sivuja. Se on niin kuin yksi parhaimpia puolia siitä, että saa fyysisen kopion omasta kirjasta. Sitten kirja pistettiin myyntiin, ja kirja menestyy näissä tapahtumissa erityisesti suomalaiseksi sarjakuvaksi hyvin. Sitä myy keskimäärin myy näissä tapahtumissa silloin, kun minä olen sitä myymässä, joku 60-80 kopiota per tapahtuma, joka on yksittäiselle teokselle aika paljon tämmöisessä ympäristössä. Eli se ei ole mikään ihan täys floppi. Sitten mä olin sitten siinä vaiheessa silleen, että no onko se sitten ok, että mä teen tästä kirjasarjasta täyden. Ja kustantaja sanoi, että no jos me ei mennä konkurssiin ennen kuin sä saat sen valmiiksi, niin kyllä. Eli positiivisella näkökulmalla ollaan liikenteessä ja sarja tulee ainakin minun puolestani valmistumaan. Sitten kun kustantaja vastasi positiivisesti, että kyllä, haluamme ottaa tämän kirjasarjan, niin mä aloin piirtää sitä 4 sivua viikossa. Korkeakoulun opiskelu samaan aikaan, kun piirretään 4 sivua viikossa, on jo aika rankkaa. Keskimääräinen työpäivä on 7:30–10 illalla. Ja siinä vaiheessa oli jo vähän silleen, että no aika rankkaa. Joulun alla kustantaja ilmoittaa, että joo, itse asiassa tuohon tammikuun lopulle me voitaisiin ottaa se seuraava kirja. Ja multa puuttui siitä vielä joku 20-30 sivua. Ei, 46 sivua. Joo. Ja mä tein ne kaikki tammikuussa. Mulla oli uutena vuotena hermoromahdus kanssa sen takia, koska mulla oli siis periaatteessa se, että sä teet jatkuvasti töitä. Ei ollut viikonloppuja, ei ole niin kuin, joululomaa, ei ole mitään semmoista palautumisaikaa. Se on aika rankkaa, erityisesti pääkopalle. Niin mä sitten olin siellä kaverin kanssa uuden vuoden aattona, mä itken siinä suurin piirtein polvella ja sitten mä pusersin itkukurkussa tammikuussa 46 sivua sarjakuvaa, 67 sivua rastereita ja 208 sivua tekstejä yhdessä kuukaudessa. Oli kiva lukea niitä sun viestejä Discordissa. Voin kuvitella. Siinä on yksi minun hyvin rakkaista Patreon-tukijoistani. Joo, se oli, sanotaanko, kevyesti otettuna hyvin rankka aika. Ja mä tajusin siinä vaiheessa sen, että jos mä haluan, että tämä kärsimys ei toistu, koska se vaikuttaa myös negatiivisesti tietenkin siihen lopputuloksen laatuun, niin sitten mun pitää piirtää sitä vielä nopeammin. Sen takia, koska kustantaja oli silleen, no tuleeko se seuraava kirja sitten jo sinne seuraavaan drakoniin? Mä olin silleen, ei tule. 9 kuukautta on keskimäärin mulla se aika, mikä mulla kestää kirjan tekemisessä alusta loppuun. Käsikirjoitus mulla on jo tosiaankin valmiina, eli mun tarvii vaan piirtää periaatteessa kuvat, iskeä tekstit paikalleen. Mutta mä työstän tätä yhden ihmisen armeijana, eli mulla ei mitään assareita ole. Yksi hyvä ystävä renderöi kuvat 1200 dpi:llä ulos tietokoneelta sen takia, että se on niin raskasta, että mun höyrykone varmaan tekisi itsemurhaa, jos se yrittäisi sillä renderöidä 1200 dpi:tä. Niin otetaan sitten sen kanssa ne rendatut kuvat ulos sieltä, mutta pähkinänkuoressa mä työskentelen tämän kanssa täysin yksin.
joka on mangalle hyvin poikkeuksellista. Sen takia esimerkiksi terveydeksi. Sen takia esimerkiksi, jos tiedätte, luette varmasti perusmangaa paljon, on tosi tyypillistä, että mangassa on tosi realistiset taustat. Ja se johtuu siitä, että ne piirretään läpi valokuvista. Niillä on assarit, jotka ei välttämättä osaa piirtää kauhean paljon ollenkaan. Mutta ne sattuu olemaan jotain kavereita jostain työpaikalta tai jotain muuta vastaavaa, jotka on silleen, että no joo, itse asiassa mä voin kärsiä sun kanssa tänään. Sitten ne menee kärsimään kahdestaan ja ne piirtää sitten mallista niitä taustoja vaan läpi. Sen takia ne on yleensä niin kliinisen viivan sisältäviä. Mulla ei ole kauheasti aikaa siihen, että mä etsisin jotain hirveitä referenssikirjasta, ja erityisesti siinä, että sen takia, että mun sarjakuvan sijaintimaa on aika tämmöinen niin kuin ambiguous, eli se ei ole ihan kauhean tarkkaa, että mihin se niin suoraan sanottuna sijoittuu. Niin sen takia on vaikea välillä etsiä referenssikuvia. Kyllä mä käytän referenssikuvia suhteellisen paljon, mutta mä en voi vaan silleen lähteä piirtämään läpi asioita. Niin sen takia siihen sisältyy omanlainen työnsä, erityisesti silloin, kun tulee sellaisia sivuja, missä on raskaasti perspektiiviä, tai jotain vaikeita kuvakulmia, tai jotain semmoista, se on silleen, tänään menee taas 2 aamuyöllä. Ja sitten se tehdään 2 aamuyöllä, koska se on minun henkilökohtainen intohimoni, ja minä olen päättänyt, että minä teen sen valmiiksi, vaikka se sattuisi. Ja välillä se sattuu. Se sattuu ihan varmasti. Ja ihan kaikille teistä, jos täällä on ihmisiä, jotka haluaa joskus piirtää omaa sarjakuvaa, se tulee muuten sattumaan. Varautukaa siihen. Se ei ole semmoista, ihan semmoista leikkikoulua, se sarjakuvan piirtäminen. Erityisesti silloin, kun se on rutiini. Koska silloin sulla ei ole vaihtoehtoa, että No ei mulla ole tänään semmoinen fiilis, että mä haluan piirtää. kustantaja tulee ovelle silleen, hei, muistatko ne rahat, mitä me annettiin sulle? Sitten sä oot silleen, No joo. ja sitten ollaan taas töissä. Puhutaan raha-asioista, tälleen ajatuksesta seuraavaan. Nämä mun paneelit on yleensä tämmöisiä, että mä vaan jaarittelen ja ihmiset on silleen, kattokaa sitä. Rahaa saa siitä, että tekee suomalaista sarjakuvaa, mutta elättäminen on aika vaivalloista. Suomessa on tosi vähän ihmisiä, jotka tekee pelkästään puhtaasti sarjakuvalla koko elantonsa. Ja vielä vähemmän semmoisia, jotka tekee suomalaisille kustantajille ja tekee sitä kautta. Esimerkiksi toi Pertti Jarla, tiedätte varmasti Fingerboardin, niin hän tekee jossain määrin elantonsa pelkästään sarjakuvalla. Ja se on ihan kunnioitettava asia, mutta näitä ihmisiä on hirvittävän vähän. Ja sen takia ei kannata todellakaan lähteä mangaa piirtämään semmoisella ajatuksella, että Ei vitsi, musta tulee rikas. ei tule. Siis ei sanotaan tälleen, että en sano, että ei tule, mutta siinä kestää ihan hirvittävän pitkään. Ja sitten se on sellainen tappelu sen välillä, että jaksatko sinä vai et. Jos sinä et jaksa, niin sitten susta ei luultavasti tule rikasta. Ja sulle tulee sellainen kokemus siitä sarjakuvan piirtämisestä, että no se on aika rankkaa, siitä saa aika vähän kiitosta. Mutta sitten jos sä jaksat oikeasti tehdä sitä vaan jatkuvasti lisää, kyllä siinä kehittyy, siinä tulee paremmaksi. Mullakin ykköskirja esimerkiksi näyttää ihan hirveältä verrattuna kakkoskirjaan. Mutta mä en silti häpeä sitä sen takia, koska siinä näkyy se, että mä oon kehittynyt tekijänä. Se on mun esikoisteos, niin totta kai se ei ole mikään täydellinen se ensimmäinen kirja. Sitten kun niitä tulee lisää, niin sitten ne on jokainen aina vähän enemmän parempia. Ja sitten niitä löytyy aina enemmän ihmisiä, jotka on valmiita maksamaan siitä. Ja sitten kun niitä löytyy enemmän, niin sitten siinä vähitellen kasvatetaan vähän niin kuin sellaista omaa pääomaa, joka lumipalloa. Työnnetään sellaista lumipalloa, ja sitten kun se kasvaa tarpeeksi isoksi, niin kyllä sieltä varmasti ihan oikeatakin rahaa alkaa vähitellen tulemaan. Erityisesti nyt, kun eletään sitä aikakautta, että Patreonin kautta esimerkiksi saa ihan hyvää rahaa. Enhän mäkään mikään miljonääri kyllä todellakaan sen Patreonin puolesta ole, mutta mulla on siellä hirmu omistautuneita tukijoita, jotka jaksaa jatkuvasti maksaa siitä. Eli se tarkoittaa, että tässä maailmassa on jo muutama ihminen, joka kokee, että sillä teoksella on ihan validi rahallinen arvo. Ja se on hieno asia, että semmoinen mahdollisuuskin on. Ja Patreonin käyttäminenhän on tosissaankin Suomessa ihan täysin laillista, jos on ihmisiä, jotka epäilevät, että No mutta jos ne tulee sanomaan mulle, että en mä saa ottaa niiltä rahaa. Suomessa on laitonta ainoastaan se, että sä pyydät ilmaiseksi rahaa. Elikkä niin, niistä maksetaan verot Suomeen. Niin Suomen laki kieltää ilmaisen rahan vastaanottamisen, eli jos perustut Patreoniin silleen, että Ei mua, mä kaaduin tänään portaissa, antakaa mulle rahaa. niin sitten jos et saa aina niille mitään takaisin,
niin sitten se on laitonta. Ja sitten sulle tulee sinne sairaalaan, missä saat silleen, Kun mun takapuoli on vieläkin rikki, niin no poliisit, ei meitä kiinnosta. Niin sitä ei saa tehdä, mutta muuten se on ihan täysin validia. Kannattaa käyttää patreon.comia, se on ihan ok. Mulla on tässä nyt tälle aika pähkinänkuoressa tämä mun jaarittelu. Tässä on mun yhteystiedot, saa ottaa yhteyttä. Jos täällä on ihmisiä, jotka on tullut ylilaudalta puhumaan mun paskasesta Midaksen kädestä, niin laittakaa mulle viestiä clownfishtwister@gmail.comiin, niin haukutaan toisiaan. Minäkin olen siinä aika hyvä. Ja ihan yleisesti silleen kanssa, että pystyy avata kaikki väärinymmärrykset ja semmoiset, koska siellä niitä nimittäin on aika paljon. Sillä on silleen, no, Maakorven sivu ei selvästikään kuulu vartioista, kun se puhuu, että ensimmäinen, joka on kustannettu Suomessa. Ihmiset ei vaan ole tutustunut näihin asioihin kauheasti. Mutta onko täällä kysymyksiä? Tässä on 10 minuuttia vielä aikaa, eli täytetään se jollain turhalla sonnalla. Eli kysykää tyhmiä kysymyksiä. Nostakaa käsi ylös, jos tulee jotain mieleen, niin mä vastaan niin pitkäveteisesti kuin mä pystyn. Minkälainen sun pitchi oli? Mun pitchi oli semmoinen näitä pitkä sähköpostiviesti. Siinä käsiteltiin se, että mikä tämän sarjakuvan kohdeyleisö on. Siinä ei puhuttu sen juonesta oikeastaan yhtään. Siinä kerrottiin vaan, että tämä on tämmöinen sarjakuva, joka on tehty näistä vaikutteista tullen. Siinä on ideana tämmöinen, että on romanssi 2 hahmon välillä, josta toinen on vaihtanut sukupuolta. Ja sitten ne yrittää löytää ystävysten kesken tämän niin kuin, asian loppuun. Eli periaatteessa siinä oli pelkkä logline, eli tämmöinen parin lauseen synopsis tästä juonesta. Ja sitten siinä kerrottiin, mikä mun suunnitelmat on tällä sarjalle, että kuinka pitkä siitä on tarkoitus tulla. Ja sitten se, että mikä mun työrytmisen kanssa on, että kuinka nopeasti sitä sitten saisi tulla. Ja mainitsin kanssa siitä, että mikä tämän kohdeyleisö on ja kaikkea tämmöistä, että se, periaatteessa mä osoitin siinä vaan sen, että mä tiedän, mistä mä puhun pähkinänkuoressa. Ja mä lähetin niille sen koko sarjakuvan ensimmäiset 176 sivua englanninkielisenä, en edes suomenkielisenä, ja olivat ihan tyytyväisiä siihen, ilmeisesti. Mulla on se tallessa edelleen se pitchiviesti, että jos sen oikeasti haluaa lukea ihan sana sanalta, niin pistäkää mulle sähköpostia, joko mun työsähköpostiin tai clownfishtwister-sähköpostiin, kumpi tahansa periaatteessa on mulle ihan sama. Minä jaan sitä ihan mielelläni, kaikkia yrityksen yksityissalaisuuksia. Muuta kysyttävää? Siellä? Tekijänoikeudet menee sillä tavalla, että Arktisella banaanilla on oikeudet ainoastaan tämän suomalaisen version jälleenmyyntiin. Eli heillä on monopoli ainoastaan tämän asian suhteen, eli he saavat päättää, mihin sitä myydään ja mihin sitä markkinoidaan ja niin edespäin. Mutta mä voin esimerkiksi itse markkinoida tätä englanninkielistä versiota, mä voin pitää sitä englanninkielistä versiota mun Patreonissa ilman, että siitä tulee mitään ongelmia ja kaikkea muuta, koska niillä on tosissaankin oikeudet pelkästään suomenkieliseen versioon. Eli se toimii mun kannalta tosi yksinkertaisesti. Sopimuksen pohjaidea on se, että sulle maksetaan ensiksi tämmöinen niin kuin pohjasumma, joka on 3-numeroinen. Ei mennä tarkemmin siihen, että kuinka monta 3-numeroista siinä on, mutta se on 3-numeroinen summa. Ja sitten sen jälkeen sulle tulee provikat, tai ei provikat, mutta niin kuin royaltit, joka on, onko se nyt 18%, joku 16-18% sanotaan jokaisesta myydystä kirjasta. Eli jos mun kirjan myyntihinta on 10 euroa, niin mä saan 1,80 € per kirja. Eli en mitään rikkauksia, mutta kuitenkin ihan silleen jotain edes. Vastasiko kysymykseen? Kyllä. Yes. Hyvä. Hyvä, selvä. Seuraava potilas pissii pulloon. Ei ketään. Nostakaa nyt joku ihan säälistä käsi ylös. No niin, siellä. Ei. 3. pokkari ei ole päätöspokkari. 4 kirjaa pitkä sarja on siis tulossa. 3. kirja tulee nyt talvella ja 4. kirja olisi tarkoitus saada ensi vuoden Drakoni. Eli ensi vuonna tulisi vähän niin kuin 2 kirjaa ulos. 5 sivua viikossa rytmillä, millä mä nykyään sitä työstän, sitä tulee aika vauhdilla. Ja mutta ainut ongelma siinä, tai tämmöinen niin kuin este siinä tulee olemaan se, että mä saatan mennä, jos hyvin käy, Japaniin vaihtoon ja opiskelemaan ihan konkreettisesti mangan mestarien kanssa mangaa. Ja mä en tiedä sitten, miten se tulee vaikuttamaan mun piirtosykliin, mutta jos mä tuun olemaan semmoinen gung-ho-juntti, niin kuin mä yleensä olen, niin voi olla, että se tulee tosissaankin jo seuraavan Drakoniin. Mulla kestää yleensä semmoinen 9 kuukautta
siinä, että mä saan yhden kirjan valmiiksi. Jos mä saan tämän valmiiksi ennen kuin tämä vuosi loppuu, niin sitten pitäisi tulla Drakoni. Siellä. Tuleeko siinä seuraavassa kauhusarjassakin olemaan niitä pyllyjä? Ehdottomasti. Elämä ilman pyllyjä ei ole elämää. Se ei tule olemaan niin fanservice-keskeinen. Mä voin itse asiassa antaa sen juonesta tämmöisen pikkusynopsiksen tässä ihan viimeiseksi, mutta ensiksi joo, siellä oli takana. Mitenkä yrittikö noin Arktinen planeetta niin paikata tämä, vai mitenkään sensuroida niitä juttuja sulla, että Ei. oliko ne sillä lailla, että tämä ei ole poliittisesti korrekti? Yllättäen, mutta ei. Ainut asia, mikä tässä sarjakuvassa on koskaan kustantajan puolesta sensuroitu, on, että ensimmäisen kirjan kansikuvassa Marulle piti laittaa paita päälle. Siinä kaikki. Sen takia, koska silloin kun se pistetään kaupan hyllylle, niin siinä on vähän tarkemmat säädökset siitä, että mikä on ok ja mikä ei. Kun sillä näkyy napa, niin jokuhan saattaa vaikka kokea jotain seksuaalisia tunteita siitä. Joo, siis aika härskiä. Näitä sun niin sanottuja, ei niin innocentteja vanhempia teoksia, niin mitenkään mahdollista on fyysisenä kopioida? Wild Gallopista on pienlehtiä olemassa. Jotkut täällä jopa saattavat niitä omistaa. Niitä myytiin Desukonissa ja Yukikonissa pari vuotta sitten. Tällä hetkellä niistä ei ole semmoista, niillä ei ole semmoista jakelukanavaa, mistä niitä helposti saisi. Mutta mulla ei ole mitään sitä vastaan, että jos joku ihminen haluaa, mun Patreonissa tosissaankin löytyy koko sarjakuvan PDF-tiedosto, minkä voi heittää suoraan vaan tulostamolle, ja sitten voi tulostaa sulle sen pornon. Jos sulla ei hävetä mennä tulostamolle pirittämään pornoa, niin voit tehdä siitä itsellesi oman semmoisen pikku minilehtisen. Mutta ei ole muuten silleen. Ehkä joku päivä sitten, kun musta tulee rikas ja kuuluisa, joku päivä, niin ehkä mun kaikista härskeistä hirvityksistä tehdään joku artbookki, jossa mä yritän joka sivulla selittää siinä vieressä, kuinka niissä on joku filosofis-psykologinen tausta. Oikeasti niitä vaan piirretty sille, ei perseitä. Mutta joo, ihan pikasena tähän loppuun synopsis seuraavasta sarjakuvasta. Mä en tiedä ihan vielä, mikä sen titteli tulee olemaan, mutta näiltä näkymin sen nimi tulee olemaan Hirviöitä lampaiden joukossa. Ja siinä on tämmöinen juoni, että maailmaan on osunut tämmöinen hirvittävä olento, joka vei siitä sen todellisuudesta osan mukanaan. Ja se todellisuuden mukana lähteminen on vääristänyt sen, miten todellisuus toimii siinä maailmassa. Ja se aiheuttaa tämmöisen ilmiön, että jos tarpeeksi monta ihmistä uskoo johonkin asiaan, niin se alkaa vähitellen vääristymään siihen maailmaan todeksi. Eli kaikki ne juoruakat, jotka pitää sitä ruohonleikkaajaa pedofiilinä, kun niitä on tarpeeksi paljon, niin se alkaa vähitellen oikeasti muuttumaan sellaiseksi. Eli se on tämmöinen maailma, jossa kaikki huhut ja kaikki tämmöinen juoruuminen tuhoaa sitä maailmaa konkreettisesti. Ja päähenkilönä siinä on tämmöinen sarjamurhaaja, joka on tullut niin sanotusti vähän niin kuin menneestä ajasta, ja se on tullut tähän uuteen aikaan, ja siellä uudessa ajassa se ottaa itselleen tämmöisen duunin, että se alkaa telomaan näitä vääristyneitä olentoja, mitä tämä ihmisten juoruuminen on aiheuttanut. Ja se siinä yhteydessä, koska näin ei pysty muuttumaan millään tavalla takaisin. Eli ne on ihan lost case. Oli se sitten surullista tai ei, mutta ne pitää jollain tavalla päästä irti. Siis, nyt selvinkin, niitä on isekai. Ei, teknisesti otettuna joo, ehkä vähän sen. Se on aika harppaus isekai, joo, kyllä. Sen takia, että sarjakuvassa on tosi tärkeää, että lukijat pääsee tutustumaan johonkin maailmaan sen hahmon kautta. Niin sen takia mä haluan tehdä tähän tämmöisen, että koska se maailma on tämmöinen futuristinen utopia, jossa kukaan ei saa puhua pahaa kenestäkään, niin se pitää tutustuttaa jollain tavalla se konsepti siitä maailmasta lukijaan, ja me tutustutaan sen sillä tavalla, että se hahmo ei kanssa tiedä siitä maailmasta ihan kauhean paljon. Ja se hahmo tulee olemaan semmoinen tämän kokoinen pikku loli, koska murhaajalolit on ihan parhaita. No niin, tämä oli tässä. Kiitoksia oikein paljon. Ja mä signeeraan kirjoja tuossa yläkerrassa Sangatsumangan pisteellä varmaan joku parisen tuntia, eli jos ei ole kirjoja vielä, ja mä näen teidän kasvot, niin se on vähän niin kuin tulisi Pokemon-ottelu, että tulee se huutomerkki pään yläpuolelle, ja teidän on pakko valitettavasti tulla siihen. Mutta jes, kiitoksia, että tulitte.
Tuossa. Tuolla. Mä jään venottaa, että tuleeko tähän joku seuraava.